tyttö leijona valmistautuu tapanina paratiislaumassa käynnistäytyviin tyttöjen MM-kisoihin. Takana on jo monta tapahtumaa tällä kaudella. Kertaisitko hieman tyttö leijonan alkukautta? Joo, 10 peliä ollaan tuossa pelattu ja sekä on mahtunut hyviä pelejä, mutta sitten on ollut vähän hankalampiakin pelejä. Että totta kai joukkue vaihtui paljon viime vuoden kisoista ja siinä pelin opettelussa on ollut vähän tekemistä ja tietenkin siinä KV-vauhtiin tottumisessa. Niin. Ihan hyvällä mallilla tällä hetkellä ollaan. No nyt joulukuussa pelaatte kotimaassa, eli ensin harjoituskeli Kunnunia vastaan ja sitten turnauksessa. Elonfituria pelataan nyt ensi viikolla, niin kohtaatte ensin Saksan ja Sveitsin Pielmäelle ja sitten päätösottelussa Tsekin Keravalla. Yleensä voi seurata näitä otteluita Leijon.fin kautta. Mutta Mira, Saksa ei pelaa MM-kisoissa, Sveitsi ja Tsekki sen sijaan pelaavat, aloittavat pelinsä toisesta lohkosta, mutta yhtä kaikki pelit ovat varmasti tärkeitä valmistautumisen näkökulmasta. Joo, totta kai lähdetään hakemaan hyvää itseluottamusta noista peleistä ja sitten tietenkin tietoa siitä, että missä meidän joukkueen peli menee tällä hetkellä, että saadaan hyviä pelejä alle tuossa, että 4 peliä ja varmasti kun turnaus huipentuu, ainakin lähtökohtaisesti Tsekkejä vastaan sitten se viimeinen peli siellä, niin ehkä se isoin anti kuitenkin varmaan on se itseluottamuksen saaminen niistä peleistä ja tosiaan se tiedon saaminen, mitä nyt pystytään vielä sitten mahdollisesti tekemään MM-kisojen kohta. Siinä ei montaa päivää kotona näin käydä sitten tämän turnauksen jälkeen. Tietenkin saadaan aikaa viettää yhdessä, niin se on iso juttu. No, katsotaan seuraavaksi nimilista sinne eteen, minkälaisella joukkueella olette ensi viikon turnauksessa. Kertoisitko hieman tälle läsnäolijoille, minkälainen joukkue teillä on kasassa? On tuntemattomia nimiä, mutta myös jo kokeneita konkareita. Joo, siinä on 11 pelaajaa viime vuoden MM-kisoista, eli puolet siitä on niin sanotusti vaihtunut. Se on ihan normaalia tietenkin, kun puhutaan 18 ja MM-kisoista tai siihen valmistautumisesta. Siinä on 6 pelaajaa, 04 ja 05, eli ne on tosi nuoria, uusia kasvoja täysin. Ja hyvä sekoitus kokemusta ja sitten nuoruutta siinä, että meidän nämä nuoret pelaajat on tosi taitavia kiekolla. On tosi semmoisia älykkäitä pelaajia, tässä on tosi paljon oikeastaan joukkueelle tosi pelifiksuja pelaajia. Että semmoinen ryhmä meillä on lähdössä tuonne EHT:lle ja mahdollisesti sitten MM-kisoihinkin. Niin, kuinka opullinen tämä joukkue on ajatellen sitten Tapanina käynnistyviä MM-kisoja? No kyllä se aika lailla ilman loukkaantumisia ja sairastumisia, niin 95% voin luvata, että tuossa on nimet, mitkä tulee löytymään sitten MM-kisojenkin rosterissa. Se nähdään sitten kotimaan turnauksen jälkeen, mutta sitten kun mennään itse kisa-aikaan, niin asetelma on aikaisempia vuosia, kun verrataan, niin hieman erilainen. Eli viime vuonna saavutitte pronssia ja nyt sitten aloitatte kisat kovemmasta lohkosta. Ensin edessä on peli Pohjois-Amerikkaa vastaan ja sitten Venäjä kohtaatte myös alkusarjassa. Miten tämä näkyy valmistautumisessa? No ensin kun joukkue odottaa tietenkin tosi innoissa, että kisat alkaa ja että päästään pelaamaan tähän alkulohkoon, päästään kohtaamaan USA ja Kanada alkulohkossa ja varmasti valmistautumisessa paljon ollaan puhuttu ja tullaan puhumaan siitä, että kun puolivälin eräpaikka on varma, niin kuorman jakaantuminen, varsinkin alkusarjan peleissä, niin sitä tullaan tekemään, että sitten riittää paukkuja myöskin, koska pelataan 8 päivää 6 peliä, niin se on aika tiivis ottelutahti.